Trois Rivières on erittäin kapea rata, kuten kuvasta näkyy. Tällä ei ilman kaiteiden nuolemista pärjää. Nyt näemme Sami Silventoisen esimerkkikierroksen radalta. Ensimmäinen mutka ajetaan kolmosvaihteella noin 110 km tuntinopeudella. Sitten vaihdetaan neloselle ja taas takaisin kolmoselle kakkosmutkaan, joka ajetaan samalla vauhdilla kuin ykkösmutkakin. Kolmosmutkaan jarrutetaan ajoissa ja käännetään aivan kaidetta ollen kakkosella. Vauhtia noin 90 km tunnissa. Tämä on ensimmäisen sektorin tärkein paikka ja hyvä ulostulo mahdollistaa ohituksen radan pisimmälle suoralle. Ennen nelosmutkaa saavutetaan radan huippunopeus noin 225 km tunnissa, jonka jälkeen tiukka jarrutus kakkosvaihteelle. Nelosmutka menee läpi noin 70 km tuntinopeudella. Taas pitkähkö suora ja vaihteen saa kutoseen. Jarrutuksessa vauhtia noin 210 km tunnissa, jonka jälkeen vaihde kolmoselle ja mutkan läpi noin 110 km tuntinopeudella. Vaihteen saa neloselle ennen radan hitainta mutkaa. Vauhtia mutkassa kakkosvaihteella hieman yli 65 km tunnissa. Viimeiseen mutkaan lähestytään kolmosella. Mutka ajetaan läpi samaisella vaihteella noin 95 km tunnissa, josta matka jatkuu taas pääsuoralle.